No niin, no niin, no niin. Se olisi leffa. Voitto vai tappio? Jakso 2. Ekat kammat on myyty. Uhu. Katsotaan tuossa loppuvaiheessa Excelin kanssa, mitä tuli ja mitä tehdään niiden kanssa, mitä vielä ei ole myyty. Mutta ruvetaan kasaan lisää kamoja ja nyt otetaan vähän tuolta isommasta päästä. Tuossa mun vieressä näkyy, otetaan vähän paremmalla kamerakulmalla. Ukkonen jyrisee kunnolla. Niin, paremmalla kamerakulmalla. Siinä on 3 ensimmäistä artikkelia. Palvelimia, joiden Serristä pelastettuja palvelimia, jotka lähtee nyt tonne IoTechiin kanssa myyntiin. Siinä on ylhäällä on aika monta teraa ja alhaalla on toiset lisää teraa. Niitä on ihan turhaa tänne sen enempää esitellä. Ne katsotaan näiden kasaamiseen ja fiksaamiseen ja kiintolevyjen tyhjentämiseen meni huomattavasti paljon enemmän aikaa. Eli tässä nyt näkyy sit se, että katsotaan, onko se sen vaivasta tällaista serrirautaa vielä myydä. Mutta kumminkin 1-3 artikkelit on Dellin palvelimia. Katsotaan, meneekö kaupaksi. Sitten 2. artikkelina olisi porttikone. Meillä on naapurin kanssa sellainen diili, että me saadaan käyttää toistemme ajoteita autojen kääntämiseen. En siis missään tapauksessa haluaisi itselleni tätä laittaa, koska sitten samalla jos mä laitan itselleni portin, niin mä en saa enää käydä luultavasti kääntyilemässä tuo naapuri pihatiellä. Tämä on ollut mulla kerran aikaisemmin myynnissä. En tiedä, oliko liian kalliilla hinnalla vai eikö jengi uskaltanut ostaa, kun ei tiennyt, mitä sillä tehdään. Mutta mä panen tämän nyt nopeasti tästä toimii. Tässä on ensimmäinen ongelma on se, siis ensinnäkin kone on mun käsittääkseni käyttämätön. Tämäkin on Serristä pelastettu. Se on mennyt työmaalle ja siellä on todettu, että se on vääränlainen, että ei ole tarvinnutkaan tällä varrella, vaan erilaisella varrella taikka sitten orjakoneistoa. Mutta se on nyt käyttämätön mun mielestä ja tästä puuttuu sellaiset stopparit täältä pohjasta, jolla määritellään tämän jalan pysähdyskohdat siinä oppimisvaiheessa. Mä oletan, että ne on ihan tällaiset muovilätkät, joten ensin mä aloitan tämän homman siitä, että mä teen pari tällaista muovilätkää, jotta me päästään opettamaan sille ne kulkuradat. Tällaisia. Mutta ne pitää saada oikein mittaisiksi. Muovipalaset on valmiit. Ne on laitettu sinne alle ja ne määrittää nyt tämän mekaanisesti sen kääntymisen rajat. Sitten pannaan mekaaninen avaus pois. Nyt me ollaan siellä niin sanotulla moottorilla. Avaimet talteen, meillä onkin jo kone sähköissä. Sitten se oli opetustila niin, että olikohan se startti ja stoppi pidettiin pohjassa jonkin aikaa, kunnes alkoi 1 ja 2 vilkkumaan. Mutta saatan joutua vähän tutkimaan tuolta noita. Sitten muistaakseni ooteltiin hetki. Se lähtee niin sanotusti hitaasti ensin etsimään rajojaan. Nythän tämä olisi tässä kohtaa olevinaan jo portissa kiinni ja toi saksivarsi kääntäisi sitä porttia. Sitten se pitäisi löytää sieltä se stoppari. Jännitys tiivistyy. Se ehkä löysi sen ja ajoi siitä läpi. Eli ne stopparit oli aivan liian pieniä, mitä mä tein siinä. Mä purin
täältä nyt tämän pohjalevyn pois. Pitää vähän päästä tutkimaan asioita samalla, niin täällä se nyt näkyy, että se pitää olla kyllä niin kuin huomaamattomasti vahvempi se mekaaninen pysäytyslevy. Mutta mulla on vähän sellainen olo, että me voidaan laittaa tää kiinni. Mulla oli pakko purkaa vähän että mä sain sieltä ne mun ei kestäneet muovinpalaset pois. Mutta mitäs jos me tehtäisikin niin, että me ei laiteta niitä ollenkaan, vaan pannaan tuohon ihan vaan ruuvipöytään, joka pysäyttää sen ja kertoisi sille sitten sen määrän, että kuinka pitkälle sen pitää mennä. Mä lyön tästä ruuvit ja pohjalevyn takaisin kiinni ja katsotaan, miten se toimii. Me tehdään tähän pöytälevyyn stopparit. Katsotaan vähän, vääntääkö se nekin ihan ketulle. Mua samalla myös vähän kiinnostaa, että kuinka paljon tässä on voimaa vääntää. Nyt meillä on mekaaniset rajoittimet paikallaan. Otetaan taas se niin, että se on moottorilla. Ja katsotaan. Sitten kuuluu naksahdus ja 2 vilkkuu. Nyt muistaakseni voisi olla ajo. Kyllä. Nyt katsotaan, pysyykö ruuvi siinä. Ei pysy. Me vääntää sen ihan meni, tiedättekö, ketuiksi koko homma. Anna virrat pois. Mun täytyy vähän ehkä tutkia tätä nyt. Joskus pitää lukea niitä manuaaleja. Eli jos haluaa tällä automaattirajat löytää, me voidaan edelleen kokeilla tätä. Mutta meidän pitää muuttaa se, jotta automaattioppimista pystyy käyttämään, niin pitää muuttaa sen moottorin voima kaikista pienimmälle. Eli ensin pidetään stop-settiä niin kauan, että L1 alkaa. Missä se L1 on? Täällä menee toi. Se olisi niin kuin kai sitten vissiin. Mun mielestä se pitäisi olla toi. Tässä on aina 10 sekuntia aikaa. Jos mä pidän noita pohjassa, niin pitäisi alkaa Nyt meillä on mekaaniset stopparit. Se on tarkastettu, että se on ykkösteholla. Niin nyt noita pohjassa. Nyt siellä pitäisi olla voimataso 1. Ja jos se nyt vääntää tuon puristimen tuosta irti, niin sanon, että oksat irti. Noniin, nyt se löysi stopin itselleen. Katsotaan sitten, kun se löytää sen tältä puolelta sen stopin itselleen. Joo, eli se juttu oli se, että automaattisessa opettelussa niin pitää olla se voima 1. Aika kovaa se vääntää, vaikka on 1 voima. Nyt te uskotte, että se toimii. Ja taas tullaan siihen, että aina kun mä fiksailen näitä, niin mä en halukaan myydä. Mä haluan tehdä tällä itse jotain, mutta ei. Talli pitää saada tyhjäksi. Nyt meillä on mun mielestä proseduuri opetettu sille. Nyt periaatteessa me voidaan mun mielestä ottaa jopa noi mekaaniset irti. Mun mielestä sen olisi pitänyt ajaa vielä se nopeakin, mutta ehkä se ei aja sitä tuolla kaikesta hitaimmalla. Otetaan ne nyt ihan kokonaan pois, niin ei satu ketään.
pidetään vähän aikaa openia pohjassa ja nyt meillä tällä hetkellä niin kuin ovi aukeisi siellä. Tässä kohtaahan tietysti nyt nostettaisiin sitä tehoa myöskin sitten tuolta, mutta nyt sen ei pitäisi mennä tänne asti, vaan tuon moottorin pitäisi tietää ja pysähtyä tuohon noin. Nyt meillä on portti auki. Sitten tietysti täällä on nyt niin kuin yksinkertaisimmillaan nuo inputit toimii napeilla, mutta fiksu kaverihan tähän laittaa kaukosäätimen, että autossa on kaukosäädin, josta portti aukeaa. Vitsi, pitäisikö mun täällä? Täältä mä en myykkä. Pysähdy. Kukaan ei nähnyt, se ei pysähdy ollenkaan. Se ei löytänyt sitä toista. Homma selkeä. Mä paan tän nyt myyntiin. Katsotaan löytyisikö tälle oikeasti joku ostaja jossain kohtaa. Jos ei, sit mun on pakko tehdä tästä joku kukkapenkiavaaja tai jotain muuta. Sitten on tämän setin 3. artikkeli. Elikkä painavampi vehje täältä lattialta. Tää on vissiin Power Mac G5, oiskohan? Vai G4? Mä oon aina ollut täysin PC- ja Android-ihminen. Mä en ymmärrä näistä yhtään mitään. Mä oon tän Serristä pelastanut myöskin. Ja mä oon ajatellut, että mä purkaisin täältä sisuskalut pois ja rakentaisin tänne G5, se on, nythän se siinä lukee. Ja rakentaisin tänne PC:n sisälle. Mutta tää on nyt pari vuotta tuolla jo ollut, että eikä se projekti ole edistynyt mihinkään. Niin mä myyn tän nyt hyvin halvalla. Tässä nyt on ehkä 20 jo alumiinia jollekin, mutta mä myyn tän halvalla, jos joku haluaa tästä jotain rakentaa. Tästä saisi kyllä kaikennäköistä yöpöytää tai jotain tehtyä. Tässä on vähän naarmuja, siellä on vähän kahvitahroja, siellä on vaikka mitä. Ei tästä hirveästi voi pyytää, mutta mä haluan tämän pois nurkista. Toisin kuin noissa palvelimissa, niin mä en osaa putsata niistä levyjä niin hyvin puhtaaksi mäkeistä. Mä en saisi tätä edes käyntiin, että mä voisin myydä levyineen, joten täällä on kaikki muut paitsi kiintolevy. Kiintolevy lähti metallin keräykseen. Ettei siellä nyt sitten ole enää kenenkään henkilökohtaisia juttuja. Katsotaan, jos tästäkin joku T7 innostuisi. Sanat on joskus hirveän vaikeita. Sitten kakkosvaihetta tästä myynti- vai voittomeiningistä. Voitto, siitä on tullut versio 2 jo. On tullut vähän jo väriä ja tulosta ja kaikkea tällaista. Käydään noin joskus läpi, kun niillä rupeaa olemaan mitään merkitystä. Mutta toi työaika tänne on nyt ilmestynyt myöskin Excelin näkökulmasta. Ensimmäinen tuote, eli Fitti, ei ole vielä mennyt kaupaksi, ei ole tullut edes kyselyitäkään, mutta en laske vielä hintaa, vaan tein päällikköpäätöksen ja lisäsin sen myös Toriin. Katsotaan, löytyykö Torista yhtään kiinnostuneita. Ja koska tässä on nyt niin paljon muistettavaa, mun pitää käydä jotenkin muokkaamassa, että se on Torissa myynnissä, mun pitää käydä nostamassa se ylös siellä ja kaikkea tällaista, niin mä teen nää nyt vähän niin kuin rivi kerrallaan. Elikkä mä käyn hoitamassa ton nyt kuntoon. Elikkäs Iotek ja Tori on nyt Samsung Fitin myyntikanavat. Sitten on 2 ensimmäiset kaupat. Järkkäri sekä videokamera meni molemmat noin niin kuin 5 halvemmalla kuin mä alettelin. Fine. Se oli ihan helpot ja hyvät kaupat. Iotekin kautta tapahtui. Joten meillä on jo todellista rahaakin tästä tullut. Sitten tästä mä oon ollut koko ajan sitä mieltä, että tää kello ei tule varmaan luultavasti mihinkään menee, mutta mä kokeilen vielä tehdä sen, että mä lisään nämä myös Toriin. Katsotaan, en vielä pudota hintaa,
lisään toriin ja katon, tuleeko sieltä kautta kauppoja. Noniin, se olisi toriin lisätty, Iotekiin nostettu fitti, se oli myyty, toi oli myyty, laitettu toriin ja sitten pitäisi siirtyä näihin seuraaviin. Eli kyseessä oli nämä palvelimet. Mäpäs rupeen niitä lisäilemään tänne. Tässä nyt voisi kuvitella, että mä voisin nimetä ne vaikka palvelin ykkösenä. Ei ole maksanut mulle mitään. Mä täytän näiden palvelimien tiedot, koska mä en ole vielä keksinyt sitä hintaa. Siinä olisi nyt hinnat. On vaikeita keksiä näitä hintoja. Mä oon vähän miettinyt sitä ehkä kiintolevytilan mukaan. Nämä tulee ainoastaan nyt ainakin aluksi Iotekiin myyntiin. Työaika. Mitenköhän mulla on täällä nämä kaavat ei ollut vielä. Näissä nyt sit menikin huomattavasti enemmän, niin jos se olisi vaikka nyt semmonen 60 per kone, mitä mulla olisi mennyt. Mä laitan nyt vaikka 120 minuuttia per kone. Mulla voi olla, että mulla on mennyt kyllä niin kuin huomattavasti enemmänkin siihen aikaa. Sitten vähän kopioidaan tuolta kaavoja pohjalta. Noin. Toteutunutta ei tietystikään vielä ole. Sitten mä rustaan näistä ton Iotekin. Ton ilmoituksen, vai pitäisikö mun tehdä sillä? Siinä on vähän takapäin kuvaa. Sitten on tää porttikone. Onko mä siihenkään keksinyt vielä hintaa? Senkin ostohinta on 0. Työaikaa voidaan laskea ainakin 60. Tämä me voitaisiin laittaa molempiin myyntiin. Lähdetään nyt kattoon. Sitten jos ei meinaa mennä kaupaksi tollasella hinnalla, niin sitten muokataan sitä hintaa. Tää oli... Mä päivitän tohon se oikein mallin vielä jossain kohtaa. Sitten oli... Mitenköhän se kirjoitetaan? Power Mac 5. Sille ei laiteta kyllä niinku 5 minuuttia enempää. Sen mä voisin laittaa molempiin. Pyyntihinnat pannaan vaikka 15 €. Kaavat on siellä. Tässä nyt ei ole sen kummempaa muuta kuin, että se oli... No itse asiassa on siis se, että se on tuolla jo nimettykin sellaisella, että se on oikeasti nimeltään Raato. Noin. Sitten mä lisäilen nää nyt kaikki tonne ja katsotaan kun ilmoitukset on valmiina, niin se on varmaan seuraavassa jaksossa sitten taas, että mitä on mennyt kaupaksi ja mitä ei ole mennyt kaupaksi. Mitä ei mene kaupaksi, niin sitten täytyy ruveta miettimään hintojen alas laskemista. Ton mä sinne vielä täytän. Se oli hyke jotain. Anyways, mun nimi on Lefa. Tää on mun kanava. Teitä paremmin. Ja näistä kanavan seteistä voitto vai tappio. I'm rich. Jätetään se viimeinen sana sanomatta.